tervetuloa jälleen tänne Viton interaktiivisen huippuhyvään peliohjelmaan, rock and roll henkiseen sellaiseen. Ja siinä on hetikin meidän tärkeä pelinumeromme 9705500, puhelimet kuumit, jos haluatte osallistua. Ja meillä on tänään studioyleisönä Alamalmin peruskoulu 7, A ja C ja C ja A, ja miten päin se meni? Tervetuloa! Ja jäätelökoneen on tänään voittanut Antti Summanen Mikkelistä, eli onnittelut sinne ja jätskiä tekemään, Tänään jatkuu sitten Viton satumaisten kauniiden naisvieraiden sarja, mutta kenellä se selviää vasta kohtaa. Sitä ennen käydään katsomassa, että minkälaisia palkintoja voit voittaa minun ohjelmassani. All right! Alkuiden hävinneille lähtee lohdutuspalkinnoksi juusten kuivaaja tai vaihtaisesti parranajokone, kumpi vain looseria enemmän kiinnostaa. Ja sitten finaalin hävinneelle lähtee CD-mankka, kaikin herkuin rock and roll kone. Ja voittajalle CDI-laite ja 4 levyä. Musa-CD, peli-CD, elokuva-CD ja tietosanakirja-CDI. Ja sitten onkin aika esitellä päivän vieraamme, ja päivän vieras on Kata Kärkkäinen! Tervetuloa! Meillä on nähtykään sitten kuin viimeksi. Mitä, puolitoista vuotta? Sä et oo vanhentunut yhtään, mä oon rupsahtanut ihan älyttömän. Et sä oo rupsahtanut yhtään. Mulla on kyllä tosi lasit päässä, että mä heti tästä otan sanoa. Mutta mä tuun vähän lähemmäs. No ehkä pikkas, mutta ihan vähän vaan. No ei vain, etkä et yhtään. Okei, ollaan frendejä. Tätti on näin. Ollaan frendejä. Sulki on nukka nahkastrutsi päällä. Joo. Sulla on kyllä ehkä vähän aidompi tollanen 50-luvun. Joo, tää on tämmönen oikein kunnon pätkärotsi oikein olevina. Kyllä mä oon vähän kateellinen. Oot se vähän? Joo. Alright. Mitäs sulle on muuten tapahtunut niistä päivistä? Tiedätkö muuten, että sä oot muuten ainoa vieras, joka on ollut mun ohjelmassa 2 kertaa? Ihan tosi. Joo. Sulla on kiitos, tää on varmaan mieletön kunnia. Oon, tää on uskomaton kunnia. Ei tässä oikeastaan mitään ihmeellistä. Mä oon tehnyt töitä ja pailannut ja hoitanut perhettä ja lasta ja aivan. Ikävöinyt sua. Ja... Aivan, aivan. Tehän sovittiin, että tästä ettei puhuta lähetystä näin niin hirveän paljon. Että ei tuu puoli ja toisin tuu sit niinku litsareita ja nyrkiä. Aivan, aivan. Niin. Sä teet noita kässärijuttuja nykyään, kun teet pääasiassa. Joo, et sä tulis näyttelemään johonkin sarjaan. No kun kerran otit puheeksi, niin eiköhän tän voida pidä sovittuna jollain. Sellaisia, niin kun mä tartan sellaisia urpoja hahmoja sinne, niin sellaisia totaalisia idioottisia. Ei, kun sellaisia jotain romanttisia hahmoja. Romanttisia sankareita. Sellaisia Clark Gable-kopioita. Just niin kun valkoinen paita auki, rintakadot näkyy. Just sellaisia. Just jo sellainen. Are you lonesome tonight too? Sieltä homma, joo. Mut eihän, mikä toi sun palkkiovaatimus? No niin puhutaan siitäkin sitten jälkeenpäin. Okei. Okay. Ettei niinku ihan tässä niinku tälleen me kaikille katsojille ja muille verottajille tiedoksi nää. Niin joo, totta. Kyllä me päästään diiliin vaan. Joo. Mut jos tiedät mitä Mel Gibson pyytää, niin ota siitä tommonen 10%. Hei, me ollaan Suomessa. Ajattelin, että vähän paljon meillä on katsoja. No paljon teillä on katsoja? No en mä voi vielä sanoa, kyllä tullut mitään ulos, mutta nyt miljoonaan tähdätään tietysti. Miljoonaan tähdätään? Niin. Ai ihan tehotte vaatimansa. Miljoonaa vaan. Niin, no eikö se nyt ole ihan kohtuullinen? No on se ihan kohtuullinen. Nimenomaan kohtuullinen mun mielestä. Paljon sulla on katsojia? Vähän 1,5 miljoonaa. Ja siihen ei kuulemma jos lasketaan näitä lapsikatsojia, siinä vasta aikuista. Aha, joo. No me varmaan jäädään kyllä toiseksi. No katsotaan. Mulla tässä kaupan panaa joku pikku veto siitä, että miten käy vuoden loppuun mennessä. Koska teille lähtee prokkis pyöriin? 2 kuukauden päästä. 2 kuukauden päästä. No vuoden loppuun mennessä. Pidetään sellainen joulukuun reitingin veto. Paljosta vetoa? No mikä on sun mielestä kohtuu summa? No, sitä satasesta vetoa. Satasesta vetoa, alright. Pannaan pikku, no niin, kättä päälle. Kättä päälle. Noin, alright. Yes. No niin, meillä on todistajia täällä sitten aika rajusti, vai mitä? Kumpis voittaa vedo? Mä lähden pois täältä. Älä vielä lähde, sun pitää vielä pelailla tässä ohjelmassa kaikkea. Sä voit voittaa hienoja palkintoikin pelaajana. Voinko mäkin voittaa jotain? Voit, totta kai. Yeah. Et sitä nyt ihan huvin vuoksi vaan on sua pyydetty. No, sit täytyy pistää kaikki peliin. Aivan. Mm. Niin vieläkö sä oot ajatellut, että lauluuraa jatkaa joskus? Ei varmaan kannata, vai mitä yleensä? kato nyt. Voi kun te ootte ihania, saitte anteeksi äsken. No niin. Ei, kyllä mä annan Johnny tehdä sitä musapuolta ja mä pysyn kirjoittamisessa. All right. Meillä on lahjakampi laulajia Suomessa kuin minä. Hyvä, on. Ollaan samaa mieltä. Sitten onkin aika rupea pelaamaan.
Ja meillä on pelinä tässä, mitä sä pelaat, niin semmonen Mortal Kombat, tässä on pari kertaa jo pelattu semmonen, kivitetään toisten ruoka-annoksia ihan riakaleiksi. Jees. Ja sä pelaat sitä silleen, että kakkosella ja kasilla liikutat niinku sun ukkoa ylös ja alas ja vitosella sitä, aina heität sitä kiveä silloin, kun sun oma astia on kilahtanut. Joo. Pistelaskusysteemi on simppeli. Joka kerta, kun sä saat vastustajan astian nurin, saat pluspisteen. Sulta menee nurin, se on miinuspiste. Mm-hmm. Ja sit siinä välissä menee siinä koppakuoriaisia ylös alas, niin silloin, kun sä osut niihin, niin saat aina pluspisteen. Eli tämmönen simppeli, mutta varo sitä puhelimesta namiskaat, et vaan painakata potilaan. Okei. Okay. Ja sitten me ruvetaan pikkuhiljaa varmaan pelailemaan ja katsotaan miten... Pelaanko me nyt ketä vastaan mä pelaan? Sä pelaat ensin tietokoneet vastaan. Sen jälkeen tulee toinen pelaaja, joka pelaa tietokoneet vastaan ja sitten katsotaan kumpi teistä pärjäs paremmin. Aha. Okei. Okay. Ootsä ready? Joo. Syötäks mä eka vai? Niin muistaakseni. Katsotaan, kun peli lähtee käyntiin. No niin. Nyt siellä tulee noin. Ukko ja Akka. Liikutas. Paina se kakkosta ja kasia vähän. Näet, se liikkuu ylös. Sä oot toi nainen tuolla. Tää menee tosi nopeasti. Niin liikkuu. Kato, se kivikin tulee nopeasti. Täytyy olla tosi tarkka. Aha. Sitten kun sä painat vitosta, niin kivi lähtee liikkeelle. Painas mä nyt vai? Aina mennä vaan. Sitten rupeat pelaamaan ja aika lähtee juoksemaan ja sitten ruvetaan pelaamaan. Hyvä, hyvä, hyvä. Oikea meininki. Oi, mikä tos tuli? No se olisi just se koppakuoriainen. Sehän muutti suuntaan ihan kokonaan. Niin muuttikin. Se tässä on niinku jujunakin. Nyt sulla on miinus yksi. Voi vitsi, mä painan taas vitosta. Joo, ja rupeat tsemppaamaan. Noin, se tulee... Ai, ei, miinus kaksi! Se on aika nopea toi kivi sun kannattaa. Se paukkoilee ihan miten sattuu. Niin, se kimpoilee noista reunoista, kato. Noin, ylös, hyvä, noin! Ylös, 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 ylös! Ei, ylös. Se mennyt mihinkään! No! Tais lipsahtaa sormi vähän nappi. Miinus kolme! Au, no! Ja vitosta peliä kivi liikkeelle. Voi vitsi. No niin, ylös, ylös, vähän alemmas, alemmas. Hyvä, noin! Hyvä, nyt alkaa löytyä tatsi. Nyt mä opin. Noniin. Ai, ai! Noin, hyvä, hyvä, hyvä. Nyt vaan yrität saada... Osu, ei, hyvä, hyvin haltat. Mikä toi on? No se, kun se sai noita koppakooria ja siihen kerätty, sai tommosen bonuslaukaksi. Ja toi oli niin. Ääni ja se lähti tosi lujaa. Tohne ei olis kerinyt siis millään. Ei niin. Epäreilu. Ei mitään muuta kuin painan vitosta ja yrität tsemppaa. Hyvä. Ei, meni yli. Miinus viis, joo. Taistele nyt, Kata. Oi, oikein, sieltä tuli koppakoina treunat. Sä kiinni muuten plus yhden. Nyt se on niinku, nyt on taas miinus viis. Voi nyt vitsi. On miinus viis. Ai, hyvä, hyvä, plussaa tuli. Hyvä, sä hankit noin kaksi kunnan tilttiin kiinni. Sait yhden plussan mitä äsken. Se on miinus neljä enää. Oi. Ai, ja taas back to miinus viis. Ja vielä ehdit äkkiä. Äkkiä painat vaan namiskuttelijan. Hyvä, hyvin otit sen kiinni. Ja hyvin senkin otit. Toi oli, sä tsemppaat loppuun. Ja sait yhden astian kiinni. Miinus neljään meni. All right. Voi. No niin, ei se mitään. Se loppui siihen se peli, mutta sä sait miinus neljä. Se ei ole välttämättä ollenkaan huono. Huudetaan Katalle oikein kunnolla sieltä, hei. Jee! Tästä pelistä on ennenkin mennyt jatkoon miinus nelosella. Siis sä olis voinut mennä vielä huonommin. Paljon huonommin. Ei ole ollenkaan niinku silleen totaalisen loserikin. Sitten vaaditaan puhelinpelaaja sua vastaan, katsotaan miten se pärjää ja jos se pärjää paremmin kuin sinä, niin sä saat sitten tukan kuivaimen tai Jonille voit viedä tuon partakoneen. Yes. Mut katsotaan se miten tässä käy. Meidän pitäisi olla puhelinpelaaja sen linjoilla. Joni! Onks Joni Nevalainen linjoilla? Täällä ollaan. Hyvä Joni! Näit Katan suorituksen. Jep. Pelottiks yhtään tommonen? Vai onks sä pidät itseasiassa huomattavasti parempana vai? No, kyllä melko paljon kokemusta on jo. Hymyilet sä kun Hangon keksi? Jep. All right. Hangosta sä olit kotosi sun. Jep. No niin, siellä sitä Hangon keksiä sitten duunailla. Hei, sä oot saanut varmaan ohjeen. Joo. Okei, sit ruvetaan pelaa. Eli kakkonen, kasi ja vitosella lähtee. Ja sitten pitemmittä puheita pannaan peli pyörimään. No niin. Aha, säkin joudut pelaamaan naisen roolia nyt, mutta ei se mitään. Sitten kun haluat rupea pelaamaan, niin paina vitosta, niin kivi lähtee liikkeelle. Just noin. Sitten vaan liikut sinne. Hyvä. Ja plus yksi. Mut sitten jäit sinne yläreunaan. Nollaan menit. Mut hyvin nappasit sen kovakoriaisen siitä. Sitten sä voit pitää sitä, kato sitä kakkosta tai kasia pohjassa, niin se liikkuu niinku pitemmän matkan, niin kun sä pidät pohjassa sitä. Ai, nyt tuli miinus. Miinus yksi. Pidä vaan pohjassa se nappi. Noi, hyvä. Noi, plussaa tuli taas. Joi, hyvä. Et ihan ehtinyt. Oh no! Ja siitä tsemppiä alas, alas, hyvä, noin just. Hyvä. Oi, nyt sä panit sen lujaan, mutta sä sait senkin kiinni. Ja tonki. Nyt menee kyllä hyvin. Kata, nyt sun kannattaa pikkuhiljaa... No, onhan toi paljon paremmin pelaa kuin minä. Ei, nyt tuli pieni ohjausvirhe. Heti kun kehui. Aivan, taisi mennä miinus kakkoseen nyt tää peli. Ja miinus kolme tuli pieni arviointivirhe. Minut jäljellä, Kata, näet sä sun miinus neljä ei oo välttämättä mikään paha. Kata, nyt ollaan jo miinus neljässä. Oho.
jännitys tiivistyy, miten käy. Ja -5. Nyt se rupes kiusaa sun ihan sikannoilla puhalluksilla. Joni, tsemppaa nyt. Noin just. Sinne alamme hyvä. No niin, siitä tuli 1+. Ylös, ylös, ylös! Ai, myöhässä, se meni taas niinku nollille. Ei taas ollaan siinä samassa tilanteessa. 1+ ja 1- tuli. Yritän saada toi kovakoodi, ne ammut tulta. Noin, +, tuli. Ja sieltä toi toinen +, vielä. Sä oot -2 nytte. Nyt varo, varo se. Se osui siihen kovakoodin, se pomppasi sivulle. -3. Sieltä, ai jo, ei tehtynyt. -4. Nyt olette katakas tasossa. Nyt tsemppi. Ei, se meni tasan. -4 molemmille. Tää meneekin kimurantiksi. Ja, siellä on meidän loistava Alamalmin ala-asteen välimuoto, eikö mikä se oli? 7 A ja C, eikö näin ollut? Eikö näin ollut? Mutta Joni, hei, meidän on pakko tehdä nyt tässä semmonen ikävä ratkaisu sun kannalta, koska Kata teki sen tasatuloksen ensimmäisenä, niin Kata pääsee jatkoon. Tiedätkö, Kata, mä olin kyllä huonompi. No, ei voi mitään. Tulos oli molemmille -4, Kato, ja niinhän se on MM-titteleissä kaikissa muissakin. Sekä tekee tuloksen ensin jo hallitseva niin kuin ennätyksenhaltija. Et se on sama systeemi täällä. Kylmä peli. Mut ei se mitään, Joni. Saat jomman kummasta partajakoneet tai tukakuiva ja kumman vaan haluut. All right. Ja sit me ruvetaankin jatkamaan ohjelmaa eteenpäin, vai mitenkään? Okay. All right. Me lähdetään chiikaamaan pelivinkkejä. Sori. Mennäänkin ensin katsoa vähän mainoksia. Sen jälkeen vasta katsotaan pelivinkkejä. Vito on taas ihan sekaisin, kun on kaunista katsottavaa täällä. Antaa myös tieteelle uuden ulottuvuuden. Koe videopelien uusi maailma. Valitse, ohjaa, hae ja katso mitä haluat. Paina vain painiketta. Edessäsi avautuu uusi maailma. Tervetuloa uuteen interaktiiviseen maailmaan. Esitteen ja lisätietoja CDI:stä saatte tilata soittamalla numeroon 9700 4544, joka on käytettävissä 24 tuntia vuorokaudessa. Tässä samassa numerossa voitte osallistua myös CDI-visaan. CDI:stä on puhuttu paljon, mutta mikä CDI sitten oikein on? CDI on interaktiivinen CD-levy ja se on aivan tavallisen CD-levyn kokoinen ja näköinen laserlevy. CDI antaa mahdollisuuden valita, hakea ja löytää levyltä haluamasi tiedot ja toiminnot kauko-ohjaimen avulla. Philipsillä on jakelussa jo noin 200 erilaista CDI-nimikettä ja ne sisältävät pelejä, kulttuuri-, harrastus- ja informaatio-ohjelmia, elokuvia sekä musiikkia. CDI-laitteella voi siis pelien lisäksi kuunnella perinteisiä CD-levyjä, katsella elokuvia, opetella esimerkiksi kitaransoittoa tai tutustua taiteeseen. Lisäksi sen avulla voi katsella omia valokuvia, jotka on tallennettu foto-CD-levylle. Kaikkien CDI-levyjen toistamiseen tarvittava CDI-laite, eli CDI-soitin, liitetään televisioon aivan samalla tavalla kuin perinteiset videotkin. Soita siis numeroon 9700 4544 ja tilaa lisätietoja CDI:stä tai osallistu CDI-visaan, johon oikein vastanneiden kesken arvotaan 9. päivä syyskuuta 2 noin 600 markan arvoiset johdottomat kuulokkeet sekä 2 noin 250 markan arvoiset korvalappustereot. Tätä sinun on kokeiltava. Tämä sinun on pakko nähdä. Tämä on Philipsin CDI. Jos luulit, että levyllä on vain musiikkia, erehdy. Philips CDI.
CDI-laitteella voit katsella uusimmat elokuvat. Philips CDI. Ask for a demonstration. To take thee, Lydia Jane Hibbert, to be my awful wedded wife. Yes! Wow. Take me, Garth. Party on. Philips CDI. Uusimpana hittipelinä Philips on tuottanut TV-sarjana tunnetun Thunder in Paradise CDI-pelin, jonka päähenkilönä nähdään itse Hulk Hogan. Tämän hetken kuumimmat hittipelit ovat muun muassa Chaos Control ja Who Shot Johnny Rock. Philips CD. Jokaiselle pienimmällekin taapertajalle Philips tarjoaa jotain. On taruja ja tarinoita. Pelaamista. Väritystä, arvoituksia ja lukemista. Ask for a demonstration. And now something completely different. CDI tarjoaa henkeä salpaavaa huvia kaiken ikäisille. King of the Britain. I'm invincible. You're a loony. I'm sorry to catch you waiting, but I'm afraid my walk is on our theory. Philips CDI. Check it out. Philipsin musiikkivideot tuovat konsertin suoraan kotiisi, silloin kun sitä itse haluat. Welcome. Et ikinä väsy CDI:hin. Se tarjoaa jokaiselle jotakin. Nuorille ja vanhoille. Pelejä, elokuvia, hakuteoksia, musiikkivideoita, taidetta, kulttuuria ja tietoa. Päätä itse mitä katsot, koska katsot ja kuinka paljon katsot. CDI hämmästyttää aina. Lucky until I met Johnny Rock, and now someone's even taken him away from me. The cops have closed the file on this one, and that's why I need you. I know it was one of the four diseases that let the hammer down on my man. He was a singer. He always wanted to be on the hit parade, and that night somebody made his wish come true. Who shot Johnny Rock? Johnny and I. You can call me Red. CD juutuu, joka seuraa Mad Dog McCreen jalanjälkiä. Ja hyvällä menestyksellä. Oikeiden näyttelyn näyttelysuoritukset eivät ole Oscar-luokkaa, mutta tässä pelissä laajalta viilelty huumori tekee pelistä pykälää Mad Dog McCreenä maukkaamaan. Peli toimii suht yksinkertaisella periaatteella. Ammu pahat, älä ammu hyviä. Aina kun saat reikiä omaan nahkasi, vähenevät rahasi. Lääkärit kun eivät tee paikkauksia ilmaiseksi. Samaten kun ammut sivullisen, joita hämmäyksen vuoksi singahtelee esiin sieltä täältä, joudut pulittamaan hautauskustannuksen. Paukkujen loputtua myös niiden ostamiseen kuuluu fyffeä. Ja kun fyffet on fini, loppuu myös peli. Tässä pelissä sinä olet yksityisetsivä, joka uhkea blondirotu edustava nainen. Palkkaa selvittämään poikaystävänsä laulaja tähti Johnny Rockin murhaa. Matkan aikana keräät johtolankoja, jotka muuten muuttuvat pelistä toiseen, jotka sitten loppujen lopuksi paljastavat syyllisen. Pelin tekijät ovat ottaneet oppia Mad Dog McCreen jälkeen tehdystä pikkuvirheistä ja peli onkin paljon pelattavampi kuin Mad Dog. Pistoliohjaimella pelattaa se ruutuun saa näkyviin hommaa helpottavan tähtäyspisteen ja ketä pitää ampua ja mihin aikaan on saatu tehdä paljon selkeämmäksi. Jos tämä pelin haluaa pelata läpi, täytyy siihen keskittyä tosissaan. Varsinkin loppuhuipentuman varsinaista refleksiräiskintää. Hommaa vaikeuttaa vielä se, että jokaisesta tilanteesta pelissä on useita eri versioita. Pahat pojat eivät siis aina tule joka kerta samasta paikasta. Viiton asteikolla peli saa melko rapeat 9 tasa. Rock and roll!
Tänään kokeillaan finaalissa, miten tämä pelaaminen onnistuu puhelimella, joten pelaillaan tätä. Ja tällä hetkellä Vitolla on testauksessa Atari Jaguarin pelejä, joten eiköhän ensi viikolla kuulla, miten ne pärjäävät Viton asteikolla. Ja sitten me jatketaankin pelailua täällä näin. Ja meillä onkin tässä nyt sitten heti pelinä tämä juuri äsken tipseissä ollut Who Shot Johnny Rock? Alright! Se pelataan hyvin samanlaisella periaatteella kuin kesällä, tai jos aikaisemmin kun pelattiin niin Burn Cyclea. Jos muistatte, jossa kursoria liikutettiin pitkin ruutoja ja ammuttiin näitä miehiä. Tässä käytetään aivan samanlaista systeemiä. Elikkä vitosella ammutaan, ja kaikki muut siinä ympärillä olevat napit, siis 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, liikuttavat kursoria siihen suuntaan, mihin se niinku sitä vitosesta osoittaa. Elikkä, tällä systeemillä me aloitamme pelaamaan. Ja Vito antaa vinkkejä koko ajan pelaajille, miten tää hommaa tehdään, jotta tämä ei olisi niinku liian vaikeeta. Okei, alright. Pitäisikö meillä olla siellä joku soittaja linjalla? Juha, oot sä siellä? Joo. No niin, Juha. Ymmärrit sä peliohjeet? Joo. Elikkä vitosella ammut ja kaikilla muilla liikuta sitä kursoria. Yes. Ja mä sitten kerron sulle vähän vinkkiä aina, että kukaan niistä ukoista, joka tulee siihen, niin on niinku paha ja silleen. Hiihaa! Alright, me päästään sitten räiskimään oikein urakalla. Yes. Alright, ruvetaan sitten pelaamaan. Noniin. Liikuttele sinne keskelle ruutuun valmiiksi suurin piirtein. Aha, sä ammut sen nyt keskelle ruutuun. Toi ukko tulee ovesta, niin kirjoita sen kohdalle. Liikuta, ammu sitä! Hyvä! Ei, sä ammut ali, se meni jalkojen välistä. Jeni jalkojen välistä yli tarkkaan paikkaan. Nyt sut lähti $400 rahoja, kun lääkäri pani sut kondikseen, mutta sun sydän päästi aika pohja ääniä näköjään. Ja nyt uudestaan äijän kohdalle. Nyt ammu vaan, kun se vetää aseen. Nyt ammu! Ei, se meni taas sivuun! Ai. Taas lähti $400, mutta ei se mitään hätää. Sä pääset uudestaan siihen tilanteeseen, että sulla on 5 henkeä nimittäin. Nyt pidä se kursori siinä kohdalla, noi. Sit kun se vetää aseen, niin ammu. Nyt! Jee! Hyvä! Noniin. Sit tyttö juttelee sulle vähän aikaa. Sitten siellä niin, tulee ovesta kohtulee 2 kuntia. Hei, nyt sä voit ampua ihan laukauksen, niin tää nopeutuu vähän tää peli, et sun ei tarvi katsoa tätä, kun sulla meni tosta jo pari elämää. Tässä on ensimmäinen vinkki tässä pelissä, mutta tänne pinkeillä me ei tehdä mitään, me vaan ammuskellaan tässä. Ammu vaan, paina namiskaa. Moi. Sut ovesta tulee 2 tyyppiä, toinen niistä vetää kukkapuskan ja toinen aseen. Sun pitää ampua se, joka ei vedä kukkapuskaa. Toi tumma mies, tumma, ammu! Et ihan ehtinyt. Ai. Nyt se sanoo sulle, että sä alat muistuttaa juustoa, kun sulla on niin paljon reikiä. Alright. No sitten tulee ukko, tulee uudestaan. Ammu, ei, ammu! Et taaskaan ehtinyt. Onks sulla vielä yksi henki jäljellä? Nyt se sanoo sulle, että antakaa vesijohto, että tästä tulee hyvä sadettaja tästä jätkästä. No niin, nyt siitä noin, ammu! Ei, sä liikuit taas pois, nyt lähti sori vaan henki. Ei, kun vielä on yksi mahdollisuus. Aivan, nyt on vasta rahat nollassa. Nyt ammu. Jee, toinen ukko alas, hyvä. No niin, sit jatketaan pelaamista. Vai lopuksi aika? Aika loppu! Alright! Eli sä sait 2 ammuttua, mutta sut itse ammuttiin 5 kertaa. Elikkä niin kun rahat jäi nollille, ja sitten toisaalta, niin sä sait kyllä 2 ukkoa ammuttua. Elikkä me lähdetään katsomaan, mitä seuraava pelaaja tekee, että pärjääkö se paremmin kuin sinä. Onko Matti siellä? Matti? Sakki ja Matti. Halo. No niin, Matti. Näit sä äskeisen pelaajan suorituksen? Joo, näin. Alright. Sulla on varmaan homma hanskaseks, oo? Toivottavasti. Okei, elikkä vitosella ammuttiin ja kaikilla muun napeilla liikutettiin sitä tähtäintä siinä ruudulla. Selvä. Sitten me lähdetään katsomaan, että kuin se pärjää. Elikkä edellinen pelaaja sai 2 ammuttua ja sai 5 luotia omaa nahkaa. Se sun pitää panna paremmaksi. Oot sä ready? Joo. Okei. Sitten me ruvetaan pelaamaan. Jaha. Ihan pikku hetki meneekin vielä, Matti, mutta pidä vaan sormi liipasimella. No niin, nyt lähtee. No niin, ja sit liikuttelet sinne valmiiksi sinne holdiin. Pikkas ehkä noin. Jos sä haluat nopeuttaa tää, niin voit nyt painaa kerran vitosta, eli ampuu sen laukaukseen. Sä pääset heti tänne näin. Sun pitää odottaa, että se vetää aseen. Sä et voi ampua liian aikaa. Ei, nyt sä menit ohi sen! Ei, just ratkaisevalla hetkellä sormi lipsahti.
Mutta ei se mitään, sä pääst yrittää uudestaan. Se sanoo sulle, että seuraavaksi, että nyt sun pitää niinku sukeltaa. Mutta ei se kuulu tähän hommaan. No niin, kursori kohdalle vaan just noin ja ase tulee nyt. Noi! Oikee meininki. Noi, sinne tipahti. 1-1, eli yksi luoti omassa nahassa ja yksi paha poika alhaalla. Johnny Rock. Sitten kun taas ammut laukauksen, niin se nopeutat tätä pelin etenemistä. Koska näillä vinkkeillä ei ole nyt merkitystä. Me saadaan näitä tämmösiä vinkkejä tässä koko ajan, niin näillä, niin me voidaan ratkaista tää varsinainen peli sitten. Nyt laukaisen uudestaan, taas noin just. Sitten jompi kumpi vetää kukkapuska. Se vaihtuu aina joka kerta. Se ei välttämättä ole sama jätkä. Ei, nyt se oli sama. Sammuit viattoman miehen. Siitäkin lähtee 400 taalaa rahaa. Se selittää sulle, että pahoilla pojilla aseet, että niitä ammutaan. Noi, hyvä! Jee! Eli kaksi virhelaukausta, yksi omiin nahkoihin ja yksi sivullinen ammuttu ja sitten kaksi pahaa poikaa. Sä johdat tällä hetkellä vielä. Sitten se jätkä hyppää sen lasin läpi, ammu sitä. Liiku alaspäin, ei et ihan ehtinyt. No niin, nyt sä taas joudut lääkäriosastolle. Sun nimi muutetaan Sluggerista Slugiksi nyt. Ja sitten vaan laukaus ruutuun, noi. Se tulee sieltä taas se alas, niin ammu sitä ukkoa siihen niin. Noi, hyvä! Sitten ylös äkkiä sinne portaisiin tulee jätkä. Ylös. Kohdalle vaan, ei, se meni ohi, ai. Sit loppu ahika. Mut sä sait tiputettua 3 kundia. Sä sait tiputettua 3 kundia alas, joten sä olet tällä hetkellä johdossa. Onks vielä 3. pelaaja muuten? Mitä sieltä sanotaan? Ehtiis 3. pelaaja pelaa vielä? Haloo? Matti meni finaaliin, 3. ei odota. Eli Matti, sä oot finaalissa. Annetaan Mattille vielä yhdet aplodit. Jee! Matti on finaalissa Kataa vastaan. Ja Kata kannattaa katsoa tätä Who Shot Johnny Rock-peliä tarkkaan, koska se on myös finaalipeli. Eli sä joudut tätä samaa peliä pelaa siellä. Mä olen päässyt treenaamaan, Matti treenasi jo. Matti pääsi treenaamaan, ikävä kyllä. All right. Ja sit lähdetäänkin katsomaan peliuutisia. Eletään vuotta 2025. Kalifornian osavaltion koko pohjoisosa on repeytynyt irti Amerikan mantereesta suuressa maanjäristyksessä. Kalia 2025 on futuristinen PC-romppupeli, jossa viekas yksityisetsivä jäljittää roistoja osavaltion poliisin puolesta. Seikkailun edetessä jäljitetään senaattorin tappannutta salamurhaajaa. Paljon poliittista korruptiota ja vastuuta. Pelaajan on oltava fiksu, sillä panoksena on koko Kalia, ehkäpä koko maailma. Graffitin porukan kehittämä Iron Assault on taistelupeli, jossa saat olla humanoidin muotoisena jättiläissotakoneena mekkinä megayhtiötä vastaan kapinoivien vapaustaistelujen riveissä. Edettyäsi pelin alkuvaiheesta saat valita sopivan mekin sekä mieluisat ohjukset ja raketit. Taistelutantereenasi on jäätasankoja, kaupunkien katuja ja maanalaisten tukikohtien tiloja. Saatavana toistaiseksi vain PC-pelinä. Disneyn vuoden 1994 suurelokuva Leijona kuningas on saatavilla nyt myös Nintendo-pelinä. Pelaajana olet Simba, Leijona kuninkaan jälkeläinen, ja matkasi vie koko Afrikan halki. Varo, ette teksy hiekkamyrskyssä ja ole valppaana, aavikko on täynnä hyökkääviä hyönoja. Uskallatko ryhtyä kaksintaisteluun ilkeän keinoja kaihtamattoman Scar Leijonan kanssa? Philipsiltä ilmestyy kuuma uutuus Suomen markkinoille tämän vuoden lopussa, nimittäin Internet CDI. Enää et siis tarvitse tietokonetta nettisurffailuun, sillä Internet CDI on televisioon kytkettävä laite. Täydellinen asennuspaketti kaapeleineen maksaa noin 1500 markkaa ja hintaan sisältyy 3 kuukauden käyttömaksut. Nettisurffailu television kautta on huomattavasti mukavampaa kuin tietokoneella, sillä TV:ssä on parempi äänentoisto ja kuvan käsittely. Yleensähän tietokoneet on sijoitettu johonkin pieneen työhuoneen nurkkaan ja televisio on suurimmassa huoneessa, eli olohuoneessa. Television kuvaruutukin on yleensä huomattavasti suurempi kuin tietokoneen. Kuvittele, kaikki kivat kuvat netistä näkee nyt suurempana ja parempilaatuisena.
Televisio on kytkettävä internet CDI, siis mahdollistaa koko perheen yhteisen nettisurffailun vaikkapa kotisohvalla löhöilen. Mukavaa! Ja lisää uutisia seuraavalla kerralla. Nähdään taas. Moi! No sitten alkaakin niin kuin loppurutistus eli finaalipelis. Ja meillä on siis täällä Matti ja Kata pelaamassa, josta Matti aloittaa pelaamisen ja Kata pääsee vielä vähän opiskelemaan peliä sillä aikaa. Yes. All right. Matti, ootko holdissa? Yes. All right. Mitäs tuntuu pelata finaalissa? En mä odottanut näin pitkälle pääseväni. No niin, mutta pääsitpäs kuitenkin. Elikkä peli on sama mitä sä äsken pelasit, nyt sulla on tietysti pieni etulyöntiasema Kataan näiden. Toivottavasti riittävä. Aivan, mut muista sitten, että jos tulee tasapeli, niin mä vedän Katan puolesta. Niin tietysti, aivan. Joten pelaappa hyvin. Sitten me ruvetaan pitemmittä puhetta pikkuhiljaa pelailemaan. Alright! No? Eli sama meininki kuin äsken just. Mut muista sitten, että kun sieltä tulee ne kukkapuskamiehet, että niistä voi kumpi tahansa vetästä esiin sieltä sen aseen. Jos sä haluat nopeuttaa, niin voit painaa sitä vitosten laukasta. Noin, just. Tähtäin siihen kohdalle ja... Noi, hyvä! Tää näyttää Kata aika pahalta, tää poika osaa pelaa aika rapeesti. Ja jos sä haluat taas nopeuttaa hommaa, niin voit taas läimästä yhden laukaa sitä menemään. Ammuit Johnny Rockin sinne koppiin näköjään. Sitten taas numeron jälkeen näin, nyt voit taas laukasta, niin nopeutuu hommaa. Noi. Siitä vaan painat live vielä. Moi, all right. Ja nyt muista sitten, että jompi kumpi. Se ei ole aina sama mies. Ei, nyt on tumma taas. Ammu! Ehitköhän sä? Ehdit! Hyvä! Loistava suoritus. Yhtään ei omaa nahkaa tullut vielä. Ja taas sitten vitosta voit painaa, jos haluat päästä ohi. Ja muista, nyt se jätkä hyppää nyt ikkunasta. Älä vielä, ammu! Älä! Sä ammuit tätä yli nytte! Nyt lähti ensimmäinen napsahdus omaan nahkaan. Jaha, sanoit, että sä oot vähän lihonut, miltä tuntuu vähän menettää painoa. Alright, nyt sama meininki, jätkä hyppää sieltä. Noin, suoraan lanttuu vaan. Ja muista, nyt se jätkä tulee sinne ylös portaisiin. Noin just, siihen vaan tulta. Noin, loistavaa! Hyvä suoritus. Nail the rat that did this. Him away until he's as old and gray. Älä tyttöä ammu kuitenkaan. Mut sä voit painaa vitosta, niin päästään taas eteenpäin pelissä. Eli laukasta tästä yks laukaus. Noin, nyt tästä tulee tämmönen pikku vinkki. Tässä kerrotaan tässä sähkeessä, että mihin sun pitää mennä täällä. Mutta siitä kans laukauksella ohi. Noin. Ja sit me tullaan tänne valikkoon, että me voidaan valita joku paikka. Mee tonne, missä lukee puu. Aika loppuukin just nyt, että nyt loppu pelaaminen myös. Melkein pääsit pelaamaan jatkopaikalla. Loistavasti pelattu! 4 jätkää alhaalla ja vaan yksi luoti omaa nahkaa. Nyt katsotaan, miten Kata tässä pystyy niinku vastaamaan tähän näin. Elikkä... Onko mun käyttää kahta kättä vai yhtä kättä? Sä voit pelaa ihan mitä sä haluat, mutta varoitpa puhelinta poikki sit namiskasta sieltä alhaalla. Joo. Elikkä vitosella ammuttiin ja kaikilla muilla napeilla liikuttiin niinku siihen suuntaan, mikä on niinku luokisesti niinku vitosesta poispäin oleva suunta, eiks? Joo. Alright. Ja tohon tulee kuva sulle noin. Nyt sä oot päässyt opiskelemaan vähän aikaa, miten ne ukot tulee, mutta mä annan sulle silti koko ajan neuvoja, okei. Okay. No, hyvä. Alright. Sit katsotaankin, miten käy. Jännittääkö? No, arvaa. Missä mä oon? Sun kursori on tuolla ylhäällä. Painapas se keskemmälle, näet, se on tuolla. No just sitä alemmas. Alemmas vielä vähän ja sit vielä vähän. Just se onkaan suurin piirtein oikea kohta. Nyt sä voit painaa laukauksen, niin se niinku menee eteenpäin. Nyt se on hyvässä kohdassa. Siinä vaan odotat, että se vetää ase esiin ja painat vitosta. Nyt! Noi! Hyvä Kata! Jee! Yeah. Yeah. Tästä tulee tiukka skaba vielä! Nyt taas painat vitosta, niin päästet eteenpäin. Noin, nyt se tulee 2 kundia. No niin, painat... Ota, tulee se muurin kuva ruutuun, sit taas pääset eteenpäin. Nyt painat taas. Noi! Hyvä, nyt se tulee 2 kundia. Jännitys tiivistyy kumpi, niin vetää aseen. Se ei ole aina sama mies, vaikka se on tähän mennessä ollutkin. Nyt se on muuten vaalea. Nyt se on vaalea. Ammu sitä! Jee! Ehitköhän sä? Et ihan ehtinyt! Lähellä oli. Ihan hyvin ajassa. No melkein olit. Mutta vähän kuitenkin napsahti tohon. No niin, nyt ammu! Noi! No niin, nyt sulla on yksi napsahtanut omaa nahkaa ja 2 alhaalla, että nyt sun pitää tsemppaa loppuun aika rajusti. Paina vaan vitosta, niin pääset ohi tästä. Sit sä hyppäisit lasin läpi, vähän alemmas kursoriin. Ei osu! Hyvä Kata! Sitten sinne ylös ja ukko tulee sinne portaisiin.
Hyvä sinne just. Ammu! Ammu! Jee! Hyvä kata! Hyvä kata! Loistavaa! Paina äkkiä vitosta, niin pääset eteenpäin. Noniin, paina vaan vitosta taas uudestaan. Noin, nyt laukase uudestaan. Noniin, sitten mee, valitse joku paikka sieltä. Paikka Carras. Noniin, nyt te katsotaan mitä käy, mitä, mistä tulee. Nyt tuolla alareunassa, ai, sieltä jätkä ehti ampua sut. Ai, nyt sun pitää saada ammuttua yksi jätkä, muuten sä niinku oot häviöllä. Paina vaan vitosta äkkiä. Noin. Sit valitsit uudestaan vaikka se puuli siitä. Nyt katsotaan mitä sieltä tapahtuu. Nää on tosi Aika loppu! Ei, aika loppu justiinsa! Oi, pelasit muuten todella loistavan pelikata. Todella loistavan pelasin, mut just kävi ikävä kyllä silleen, että yhden kerran kuolit enemmän kuin toi toinen mies tuolla. Matti, ootko siellä? Matti, ootko linjalla? Matti! Olen linjalla. Hyvä, Matti! Tiedätkö mitä? Sä voitit yhdellä, sä kuolit vaan kerran ja kata kuoli kaksi kertaa. Wow! Jees! CDI-laite ja kaikki ihme tilpehdit on sun, mitä siihen kuuluu. Wow! Mut eikö kata pelannut aika loistavasti? Eikö kata heittänyt yllättävän kovan vastuksen, sanotaanko suoraan? Täys tunnustus Katalle. Parempi voitti kyllä. Hyvä kata, se oli loistava. Ihan totta, se oli loistava suoritus. Sitten pannaankin taas ruutuun kaiken avain, eli meidän pelinumero 9700-5500-55+ PPM. Sinne vaan puhelimet kuumaksi. Sinne pitää soittaa rajusti, että pääsee pelaamaan Viton kanssa peliohjelmaa. Alright. Oisko kata uskonut, että pelaa toi loistavan peli? No, kyllä mä oon ihan tyytyväinen. Se meni ihan jees. Se meni todellakin hyvin jees. Se oli nimittäin ensimmäistä kertaa ruudussakin se peli. Tota tullaan varmaan näkemään. Siinä on aika hyvä meininki, eikö se ole? Niin, eikä mä en pelannut tällasia ollenkaan. Ai, vaan. Tuo niin oikeastaan pelataan sellaisella niin pistolin näköisellä ohjaamilla. Tietysti se vähän helpottaa sitä fiilinkiä. Mutta kyllä toi puhelimenkin kautta näkyy ihan aika hyvin onnistuu. Alright, toi ihan kiva se oli. Nahkarotsi varmaan niinku siivitys tuohon hirveeseen suoritukseen. Se voi olla. Mulla oli oikea asenne. Right. Matti, sä oot vielä siellä, eikö? Ootsä Matti hengissä vielä? Olen. Alright. Mitä tuntuu olla CD-laittaja onnellinen omistaja? Tosi mahtavalta. Hyvä. Sä pääset pelaamaan näitä samoja pelejä sitten himassa ihan niinku omassa yleisessä yksinäisyydessä myös. Se on varmaan vähän kivempaa kuin pelkästään puhelimen kautta, vai mitä? En mä tiedä, kun on noin kaunis vastustaja. Aivan. Katahan meinaa punastua oikein. Alright. Katsotaan oikein tarkasti kataa kaikille. Annetaan vielä Katalle muistuja tapoja, se oli mun niin loistavasti pelissä. Mä oon kyllä suosittanut. Kata oli hyvä. Alright. Sitten me ruvetaankin varmaan pikkuhiljaa paneen pille ja pussiin kata ja mä kiitän sua erittäin paljon, että olit täällä käymässä. Ja ensi viikolla meillä on taas täällä komea vieras, nimittäin Iiro Taikurimies Seppänen on täällä, että me päästään heittelemään varmaan pari korttitemppuukin ensi viikolla. Se pelaa huonommin kuin minä. Pelaa huonommin kuin sinä. Right. Ja sitten kahden viikon päästä tulee taikapeili ja kaikkea muuta kivaa vierasta tulossa, että kannattaa pysyä niinku pelikanavalla Viton kanssa. Alright! Ei mitään muuta kuin moi kaikille! Jee! Hyvä meininki täällä. Kiitos, Ala-aste Malmi. Yeah.